Tjeena! Mä haluaisin tänään puhua vähän tubettamisesta ja varsinkin aikuistubettamisesta. Mä oon kutsunut paikalle Tapion, joka pyörittää omaa kanavaan Tapio on the Move. Tapio on viimeiset puoli vuotta luonut aktiivisesti sisältöjä omalle kanavalleen. Ja mä haluaisin puhua Tapion kanssa siitä, että kokeeko hän, että aikuistubettajana on tosi vaikeaa saada tilaajia ja katseluita omille videoilleen. Tervetuloa mukaan! Uusi päivä on alkanut, aikainen aamu, kello on vähän vaille 9, mä oon jo kauppatorilla, me lähdettiin aamulla liikenteeseen himasta fillarilla ja... Kuten mä tuossa sanoin jo introssa, niin tänään tavataan Tapio. Tapio on pyörittänyt omaa YouTube-kanavaa pian 3 vuotta ja tässä puolen vuoden aikana on tullut aika montakin videoa tubeen. Joo. Sä oot jopa daily vlogannut välillä ja käynyt reissussa ja tehnyt vaikka ja mitä. Mistä tää intoisuus tähän on lähtenyt? Miksi sä aloitit tubettaa? Mä perustin jo 3 vuotta sitten ton kanavan itselle ja mulla koko videoiden tekeminen, niin se lähti siitä, kun GoPro julkaisi GoPro 3 aikanaan, niin siitä lähti, että toi on se, mitä mä haluan tehdä. Ja sitten mä tein kanavan ja latasin ekan videon sinne, mikä oli vähän niin kuin, että GoProlla heiluttiin siellä sun täällä. Ja sitten siinä meni oikeastaan 1,5 vuotta siinä välissä, että ei tapahtunut oikein mitään. Mä hain vähän sitä, että mitä mä haluaisin alkaa tekemään. Ja sitten mä otin sitten sen rohkean askeleen jossakin vaiheessa, että kokeilen tätä vloggaamista. Ja aluksi oli todella hankalaa puhua kameralle ja katsoa linssiä ja puhua siihen, mutta sitten se lähti pikkuhiljaa. Ja nyt oikeastaan viimeisen puolen vuoden aikana jo mä oon ollut enemmän aktiivinen ja oon vähän halunnut kokeilla omiin rajoisiin. Joo. Ja sä oot reissannut ja tehnyt vaikka mitä tosi mielenkiintoisia ja mun mielestä se on ollut mielenkiintoista myös nähdä, että ne ei ole pelkkää semmoista viihteellistä, että sä oot yleensä tuonut jotain omaa siihen, jotain ehkä, mitä sä haluat opettaa sitä katsojaa tai jotain tämän tyyppistä. Joo, mä tosissaan kokeilin daily-vloggaamista tuossa kesälomalla, kun me oltiin Kanadassa vaimon kanssa ja sitten mun varsinainen ammatti, mistä asuntolaina maksetaan, että mä lennän ympäri Eurooppaa duunissa ja se aiheuttaa sitten tai mahdollistaa sen, että on mahdollisuuksia olla eri puolilla Eurooppaa. Just eilen tulin takaisin Tanskasta Suomeen ja nyt maanantaina lähden uudestaan reissuun ja menen Itävaltaan muistaakseni, niin se tukee tietysti tätä harrastusta ja mun ajatus oli aikanaan, että mä haluan taltioida itselle tästä elämänvaiheestani jotain ja sitten yritän samalla kertoa jotain havaintoja, jotain juttuja, mitä siinä matkan varrella huomaa. Aivan. No, jos se alkoi siitä, että se oli ihan omasta kiinnostuksesta, sä haluat muistoja itselle, mutta onko se kasvanut siitä johonkin muuhun, että sulla on nyt tavallaan joku juttu, että mä teen tätä sen takia, että... Joo, on siinä se, että mä oon huomannut, että kun on tilaajamäärät pikkuhiljaa kasvanut, niin siinä on tullut sitten paljon kommentteja ja ihmiset on kysellyt juttuja, niin siinä se vuorovaikutus alkaa pikkuhiljaa muodostua siinä, niin sitten ihmiset kysyy jotain, niin sitten mä oon tietenkin, että no hei, mä otan selvää ja mä vastaan mielelläni ja se tuo tähän vielä enemmän semmoista lisäkiksiä, mistä mä tykkään tosi paljon. Joo. Ja mun täytyy komppaa itse asiassa tuohon, että vaikka me tehdään nyt yrityksille, tai yrittäjänä me tehdään tätä hommaa ja tavallaan se on markkinointia ja näin poispäin, mutta just se YouTube-skene, mihin tavallaan on myöskin vähän päässyt mukaan, on semmoinen pieni porukka, mitkä aina välillä käy kommentoimassa niitä samoja videoita, niin se on tosi siistiä ja se just inspiroi siihen, että tekee vielä parempia videoita tai tekee ne tietyllä tavalla. Kyllä. Ja se on se, että ne, jotka katsoo näitä videoita, niin näkee, että jengi tykkää ja katsojamäärät kasvaa ja tilaajamäärät kasvaa, niin siitä saa semmoista kivaa boostia itselle, että hei, tää on että ihmiset tykkää tästä. Ja sieltä tulee sen palautteen kautta tulee just niitä, että hei, tämmöisiä juttuja mä en ole huomannut tätä ja tätä ja nyt mä seuraavalla kerralla yritän muistaa sen ja sen. Ja se kehitys, mitä tässä tapahtuu tämmöisenä harrastajakuvaajana, kun mä en ole ainakaan käynyt mitään tutkintoja ja se, että osaa käyttää kameraa eri tavalla, niin se on makeata, mä tykkään siitä. Joo. No mites näkisit itse, sä oot tavallaan tehnyt by the book YouTubea, sulla on tosi laadukasta kamaa, sä käyt mielenkiintoisissa paikoissa ja muutenkin teet useasti sisältöä ja oot tehnyt jopa daily-vloggausta, mutta silti sun tilaajamäärät on vähän yli 100. Onko sä itse pettynyt siihen vai onko sä odottanut enemmän? No se on oikeastaan, mun tilaajamäärät on
se on oikeastaan suhteessa ollut siihen, että kuinka paljon on tehnyt videoita. Et ne on nyt lähtenyt niin kuin loivaan kasvuun ja yhden tämmöisen someammattilaisen kanssa juttelin kesällä, joka on tehnyt sitten enemmänkin appipuolelle juttuja, niin että kun kriittinen massa ylittyy, niin se lähtee siinä vaiheessa sieltä rakentilailla ylöspäin. Mutta sitten kun vähän katsoo sitä, Googlella on ja YouTubella on ne analytics siellä, että pystyy katsoa vähän tilastoja, niin ne on suurin piirtein samanikäisiä kuin minäkin, niin ne katsojat, jotka tietenkin osaa ehkä samaistua vähän samalla lailla mun siihen sisältöön kuin ehkä sitten 20 vuotta vanhemmat tai 15 vuotta nuoremmat. Joo. Ja sitten just niin kuin aikaisemmin puhuttiin siitä, että 30, 25, 30, 35-vuotias, niin ne ei ehkä ole niin YouTubettajia tai katsojia kuin sitten ehkä nuoremmat. Niin just. Ja sitten se ei ehkä leviä kulovalkojan tavoin niin kuin meidän, jos miettii, että kouluissa, lukioissa, yläasteilla, niin siellä on niin kuin satoja ihmisiä siinä samassa yhteisössä ja se leviää siellä, kun yksi löytää yhden videon, niin se lähtee siellä leviämään, että hei, ota tää. Mutta sitten meidän kuitenkin, kenen kanssa me ollaan päivittäin tekemisissä se ihmismäärä, plus että kuinka moni niistä on sitten kiinnostunut YouTubessa ylipäätään, se on huomattavasti pienempi. Kyllä. Plus että mä tuossa just mietin matkalla tänne tätä juttua, että ruuhkavuodet, kuinka monella on lapsia ja se on niinku se aika, mitä voi käyttää sitten siihen YouTubeen katsomiseen edes, niin se on varmasti tosi paljon rajaa. Kyllä, ja sitä mä oon just miettinyt, kun näitä sisältöjä on tehnyt, että meillä on ollut kumminkin aina vähän näissä videoissa se idea, että jos sä oot katsonut sen videon, niin sä opit jotain uutta. Joo. Mutta ehkä se meidän sisältö on sitten just, niin sun ja mun ja Pyryn sisällöt on siinä mielessä just vaikeita, koska me yritetään saada se niinku plus 30V miehet varsinkin. Joo, ja ne on just niitä, jotka ei käytä YouTubea tolla tavalla. Ja mä yhden toisen meidän ikäisen YouTubettajan kanssa niin juttelin aiheesta, niin se on ehkä niinku, hänellä oli hyvä näkemys tähän, että tarjontaa ei myöskään ole älyttömän paljon. Että miksi niinku joku meidän ikäinen alkaa katsomaan YouTubea, jos hänellä ei ole niinku tiedossa niinku sitä tarjontaa, mistä hän on kiinnostunut. Niin se tavallaan vaatii just meidänlaisia pieniä kanavia ja YouTubettajia, joilla on vain muutamia satoja seuraajia. Ja se kasvaa sieltä sitten, mutta ehkä sitä kautta ainakin ajattelee ja toivon sille, että jengi on sitten, että hei, että täällä onkin sitten enemmän tarjontaa, enemmän sisältöä. Just näin. Ja siinä mä luulen myös, että YouTube-skenessä on aika tärkeää se, että myöskin suositellaan muita, koska YouTubessa on aika vaikea löytää ihmisiä. Se on ihan totta, että ne kanavat, ne pienet kanavat, niin just niin kuin me esimerkiksi, niin jos tehdään tässä nyt yhteistyötä, niin se on meille molemmille plussaa ja se on niin kuin, että löytää sen omalla tasolla olevan yhteistyökumppanin näin sanotusti ja sieltä se löytyy ja tosissaan, että yhden yksittäisen, jos ei tiedä nimeltä ihan täysin tarkkaan, että niin se ei löydy, se ei sieltä YouTubesta löydy vaan. Mutta ei siis pikkuhiljaa se lähtee sieltä. Joo. Mitä sä veikkaat, onko se niinku vuosi, 5 vuotta, koska tuleeko YouTube olemaan iso juttu? Kyllä mä veikkaan, että se on, jos katsoo jenkkeihin tällä hetkellä, niin se on siellä niinku huomattavasti isompi, mitä se on täällä. Mutta jos katsoo vaan, että mitä telkkarissa ja yleisesti niinku mediassa, Ilta-Sanomissa sun muissa, Haluatko miljonäärikisassa, niin kysyttiin, mikä voitti ton lifestyle-lokkaa ja palkinnon viime vuodelta. Että se alkaa pikkuhiljaa tulemaan sieltä, että tämä on tämä koko systeemi, että sä voit ottaa kameraa ja tehdä oman näköistä sisältöä ja laittaa sen tonne esille. Ja sitten kun siitä alkaa ihmiset kiinnostua, niin se valtamedia ei pysty enää jättämään sitä kokonaan huomioimatta. Niin kyllä mä uskon, että siinä on paljon kasvuvaraa vielä. Todella paljon. No mitäs, nyt kun me puhutaan tästä aiheesta, niin jos tässä nyt joku katsoo tätä ja miettii, että vitsi, että mä haluaisin alkaa katsoa YouTubea enemmän, onko sulla suositella vaikka 3 tyyppiä suomalaista tubettajaa, jota voisi seurata? No suomalaisista, mitä mä seuraan, just suurin piirtein tässä 30 hujakoilla, niin se on teidän maanantai, mikä tulee aina, niin se on yksi, mikä kilahtaa aina sähköpostiin, että nyt on video tullut sitten. Joonas Villanen on kans samaa ikäluokkaa mun kanssa ja hän tekee sitten tämmöistä vähän vähän ammattimielessä markkinointia, tämmöinen some ja tolle, että se on enemmän vähän niin kuin teillä myöskin yrityssuuntaan. Sitten Katin asiat on yksi kanava, hän on 40 naistubettaja, joka tekee omasta arkielämästään tämmöistä mulle ainakin mielenkiintoista sisältöä. Ja sitten Tom Brunberg, hän on kans jotain, mitä hän veikkaisin 35 suurin piirtein, blokkaa englanniksi. Ja se on kans myös yksi haaste
mikä varmasti suomalaisia meidän ikäisiä tubettajia niin on se kieli myöskin, että tekeekö sen englanniksi vai suomeksi, Kyllä. koska se on myöskin rajoittava tekijä, On. että löytyykö sitä sisällön katsojia sitten, että tietoisesti rajaa sen suomen kieleen vai englantiin. Just ja näin. englanti on tietty tämmöiselle perus suomi-geenejä omaavalle ihmiselle haastavaa, koska sitä ajattelee, että tämä ei ole mukaan tarpeeksi hyvää, vaikka Niin. ei se nyt niin ole. Näin on. Mä heitän mun omat 3. Joo. Sun videot mä katon aina, kun ne tulee. Sitten sä pöllit sen Tom Brunbergin, ne videot mä oon aina kattonut myöskin. Ja Tom ei ole vissiin ihan kauhean pitkään myöskään vlogannut, että se on aika uusi. Mä löysin hänen kanavan joku ehkä kuukausi sitten suurin. Joo. Ja sitten 3. semmonen kuin Velogi on myös tosi mielenkiintoinen, pyöräilyaiheisia videoita. Kysytäänpä näin, että mikä sun videoista olisi semmonen, että mistä kannattaa lähteä liikenteeseen, jos haluaisi tutustua sun sisältöihin? Oi, että niitä on, pitää sekin verran sanoa, että niitä on tullut nyt paljon. Mä oon tehnyt varmaan 100 videoa viimeisen puolen vuoden aikana, mutta ehkä sanotaan viimeisen kuukauden ajalta on joku video. Ehkä se, mä en nyt muista sitä päivämäärää, mutta kun me lähdetään vaimon kanssa Kanadaan lomalle ja siitä alkaa se mun daily vlogi haaste, että mä kokeilen 2 viikkoa tehdä joka päivä video, niin ehkä siitä olisi hyvä lähteä liikkeelle. Joo, se on kyllä tosi siisti. Hei, tässä oli nyt tällainen paketti. Jos et siis jo katso YouTubea aktiivisesti, jos sä et tilaa kanavia, niin tässä on muutama vinkki, mistä voi lähteä liikenteeseen. Ja, meidän kannalta niin olisi äärimmäisen hienoa, jos näitä videoita myöskin jaettaisiin, että saataisiin isompi YouTube-skene, varsinkin yli 30-vuotiaat. Se olisi tosi hienoa nähdä, että tällainen tapahtuisi. Ja varsinkin, että tulisi uusia tekijöitä, että sitä sisältöä olisi enemmän, koska ei tämä tubettaminen loppupeleissä niin vaikeaa ole. Ei todellakaan. Ja kameroita löytyy joka paikasta. Mä oon yhden videon tein, missä mä kokeilin, että kännykällä teen sen koko vlogin ja editoin myöskin sen, että kyllä se jotenkin onnistuu. Joo. Et jakoo vaan Facebookiin ja kavereiden kanssa jutuksia tolleen noin, niin sitä kautta tää lähtee, että tulee sisältöä, tulee katsojia ja se on semmoinen positiivinen kierre sitten. Kyllä. Hei, hyvä. Jos dikkasit videosta, niin jätä ihmeessä peukku, niin me tiedetään, että tykkäsitte. Ja jos oli joku asia, mikä herätti mielenkiintoa, niin jätä ihmeessä kommentti, niin jatketaan keskustelua siellä. Jos ei muuta, niin nähdään ensi viikolla. Kiitti kun katsoit. Moikka! Moi moi!